Olen Miira Sivonen ja vastaan tietoturvatuotteiden liiketoiminnan kehityksestä Telialla. Ja minä olen Petri Regina, vastaan Telialla Telia Securinet tietoturvapalveluista. Tässä videossa esitellään uutta Telia Securinet-palvelua tarkemmin. Tämän kaltaisia uutisia näyttää nykyisin olevan ihan päivittäin medioissa. Tietoturvauhkien määrä on kasvanut ja iso osa yritysten tietomurroista tapahtuu päätelaitteiden kautta, kalasteluviestien ja muiden huijausviestien avulla. Traficomin kyberturvallisuuskeskuksen tietoturvasääkartan mukaan Suomessa on viimeisen vuoden aikana nähty kalasteluviestejä ja esimerkiksi pankkien ja Microsoftin nimissä, joilla yritetään saada asiakkaiden käyttäjätietoja ja siirtää rahaa hyökkäjien tilille jonnekin ulkomaille. Hyökkäykset ovat niin taidokkaasti tehtyjä hyvällä suomen kielellä, ettei viestin saaja helposti ymmärrä kyseessä olevan huijausviesti. Tässä hyvin tunnetussa uutisoinnissa mainitaan, että palvelussa oli portti 3306 avoinna. Mikäs se on? Niin, kenen pitäisi tietää, mikä on portti 3306? Vaatii asiantuntijuutta tietää, mistä on kyse ja mitä sen pohjalta pitää tehdä. Kyseessä on SQL-tietokannan oletusportti. Miksi se on tärkeä? Mitä portin 336 avoimuudesta oli seurauksena? Yrityksen asiakastietokanta oli avoimena internettiin ja sen sisältö ladattiin tietomurtajan toimesta. Näiden pohjalta yrityksen asiakkaat saivat kiristysviestejä ja tiedot tulivat kaikkien luettaviksi. Miten tällaiselta tietoturvamurrolta olisi voinut suojautua? Tietoturva muodostuu toisiaan tukevista tietoturvaratkaisuista ja prosesseista, jotka yhdessä rakentavat päästä päähän suojauksen. Oikotietä ei ole, mutta hyvillä työkaluilla ja Telia One-kumppanuudella pääsee pitkälle. Ja säästöjäkin syntyy. Telia Securinet-palvelu suojaa asiakkaan verkkoa ja työasemia. Katsotaanko seuraavaksi tarkemmin, mitä Telia SecureNet oikein tarkoittaa? Eli mistä Telia SecureNet-palvelussa oikeastaan on kyse? Ilman Telia Securinet-palvelua yrityksen hyödyntämä tietoturva koostuu useista erillisistä ratkaisuista. Jokainen komponentti suojaa itsenäisesti ja yrityksen tietohallinnon tehtäväksi jää olemassa olevien työvälineiden avulla tunnistaa ja reagoida esiin nousseisiin uhkiin. Hyökkäjät yleisesti pyrkivät hyödyntämään helpoimpia keinoja päästä yrityksen järjestelmiin sisään. Telia SecureNet-palvelussa kaikki asiakkaat saavat saman automaattisen suojauksen. Toimipisteen liikenteen suojaus tunnetuilta verkon hyökkäyksiltä ja haitallisten palveluiden osalta. Palveluun liitetyt palomuurit ja työasemat tuottavat tapahtumatietoa ja nämä laitteet saavat yhteisesti ja automaattisesti kaikki samat suojausasetukset. Eli tiivistäen, kun uhka havaitaan yhdellä asiakkaalla ja yhdessä laitteessa, sama tätä koskevaa suojaus tulee palvelussa kaikille asiakkaille automaattisesti. Kyllä. Kaikille asiakkaille ja sama automaattinen ajantasainen suojaus. Mistä Telia SecureNet-palvelu koostuu ja mitä komponentteja palvelussa on? Miten asiakas voi tulevaisuudessa laajentaa tietoturvaansa? Telia SecureNet on tietoturvauhkien automaattiseen havainnointiin ja suojaukseen perustuva tietoturvapalvelu. Suojausta voidaan tehdä sekä verkkotasolla että päätelaitetasolla. Keskeinen elementti Automated Security Management ASM on Telia SecureNet-palvelun ytimessä. ASM automatisoi yrityksen tietoturvan myös uusien uhkien osalta. Kaikki palveluun liitetyt asiakkaat saavat saman suojan automaattisesti. Palvelussa tunnistetaan uusi, ennestään tuntematon hyökkäys ja sille tehdään suojaus. Kaikille asiakkaille sama suojaus. Automaattisesti. Telia SecureNet-palvelussa asiakkaan toimipisteeseen toimitetaan uuden sukupolven palomuuri.
Tämä tuottaa keskeisen osan asiakkaan toimipisteen internetliikenteen suojaamisessa. Palomuuripalvelu sisältää nykyaikaiset verkkoliikenteen suodatukset maailmanlaajuisesti tunnettuihin haittaohjelmien ja hyökkäysten lähteisiin. Työasemien suojauksessa hyödynnetään Endpoint Detection and Response EDR-palvelua, jossa työaseman tietoturvasovellus liitetään osaksi Telian Automated Security Management ASM-palvelua. Esimerkiksi, tarkoittaako tämä, jos asiakkaan Endpoint Detection and Response-palvelu tunnistaa kalasteluyrityksen ja estää sen, tieto lähtee Automated Security Management-palveluun, jossa kalasteluyrityksestä tehdään säännöstö, joka viedään kaikkiin Telia SecureNet Automated Security Management-palvelun piirissä oleviin laitteisiin. Kyllä, juuri näin Telia SecureNet toimii. Asiakkaalla ei tarvitse olla erityisosaamista automaation rakentamiseen, vaan asiakas saa sen palveluna Telialta. Laajennamme myös tulevaisuudessa ASM-palvelun tukea muihin tietoturvatuotteisiin. Ja mitkäs ne oli ne Telia SecureNetin hyödyt? Sinun ei tarvitse olla tietoturvan asiantuntija, vaan Telia tarjoaa tämän osana kokonaispalvelua. Samalla suojaten internetyhteyden ja laitteet verkon uhilta. Telia SecureNet parantaa yrityksen kyberturvallisuusriskien hallinnointia ja vähentää tietomurtojen riskiä. Samalla yrityksenne saa ajantasaiset tietoturvatuotteet kuukausilaskutuksella. Palvelu kasvaa yrityksen tarpeiden mukaan ja voit valita itsellesi parhaiten sopivan kokoisen ja muotoisen tietoturvasuojauksen. Näin parannat yrityksen luotettavuutta asiakkaiden, yhteistyökumppaneiden sekä sidosryhmien suuntaan, tehostaen yrityksen IT-toimintoja. Tietoturva ei ole enää pelkästään IT-yksikköä koskettava asia, vaan osa koko yrityksen liiketoimintaa ja jatkuvuutta. Telia SecureNet auttaa näissä kaikissa tarpeissa yrityksiä ja vastaa tiukentuviin kyberturvallisuuslainsäädännön vaatimuksiin. Haluaisitko sinäkin olla mukana rakentamassa tietoturvallisempaa yritysmaailmaa? Jos asia kiinnostaa, ollaan yhteydessä.